Moderni ihminen ei tee muuta kuin lukee lehtiä ja harrastaa seksiä. Näin kirjoitti ranskalainen kirjailija ja filosofi Albert Camus 50-luvulla. No noista ajoista on vaan taannuttu. 2010-luvulla postmoderni ihminen tyytyy selaamaan Facebookia ja puhumaan seksistä. Tänään on saanut ensi-iltansa eroottinen kohuelokuva 50 Shades of Grey. Ja seksi on puheenaiheena myös illan A-studiossa. Seksiä A-studiossa! Seksiä A-studio sopii yhtä hyvin yhteen kuin mummo ja nestemäinen typpi. Okei, mä hyväksyn seksin ja A-studion, mutta kunhan ei mennä minkään ajankohtaisen kakkosen puolelle. Mutta millainen on elokuva, joka innostaa A-studionkin puhumaan seksistä? Ei mulle naiset sano. Ne sano. Mut 50 Shades of Grey, sehän oli kaikkien aikojen tuottoisin ystävänpäivän viikonlopun ensi-ilta-elokuva. Aikaisempi ennätyksen haltija oli tää Jeesuksen kärsimysnäytelmästä kertova The Passion of the Christ. Mikä olikin muuten hauska sattuma, koska molemmissa elokuvissa on ruoskimista ja molemmat perustuu ylipitkään fiktiiviseen kirjaan. Mutta Se mikä tässä oli mahtavaa oli se, että 50 Shades of Grey-ilmiö on antanut toimittajille kerrankin syyn oikein heittäytyä puhumaan seksistä. Tämä on sitä äitimuotoa. Tässä on siis kaksi tämmöistä SM Light-settiä. Toisella kierroksellaan hän yhtäkkiä näpäyttää raipallaan. Lisää! Kun mä saan hakata motin halkoja tai siirtää jotain raskasta esinettä, niin se lisää mun libidoa. Nyt voin kyllä ihan rehellisesti sanoa, että en aio kokeilla tuota kotona. Etpä! Mut siis lehdissä puolestaan leffasta kirjoitettiin ensin innostuneella odotuksella. Seksikansa ryntäsi lippuluukulle, hapsupiiska, köysiä ja raippoja. Mut sit kun oli tarpeeksi kohdistu siitä, että nyt on elokuva, jossa on seksiä, niin alettiin huolestua siitä, että onko sitä sittenkään tarpeeksi. Brittilehti The Guardian jopa laski, kuinka paljon sitä oli. Tulos 20 minuuttia. Toinen brittilehti The Sun löysi vaan 11 minuuttia seksiä. Ja lopulta, kun suomalaiset pääs asialle, niin Ilta-Sanomat kellotti alle 7 minuuttia seksiä. Selitys tähän minuuttiero on tietenkin se, että briteillehän seksiksi riittää se, että mies ja nainen on samassa kuvassa. Niillä on viipyilevät katseet ja puhtaat hampaat. Mutta Ilta-Sanomat siis sai tulokseksi vaan 7 minuuttia, vaikka seksiksi laskettiin jopa suora lainaus. Pelkkä sitominen ja ruoskiminen, vaikka se ei johtanutkaan yhdyntään. Itse asiassa se ei ole seksiä, jos lyödään ilman yhdyntää, se on kotiväkivaltaa. Mutta miten niin vain 7 minuuttia? Väestöliiton mukaan nimittäin suomalaisen miehen yhdyntä kestää keskimäärin 2-3 minuuttia. Siis 7 minuutissa suomalainen mies ehtii rakastella 2 kertaa ja juoda vielä pullakahvit välissä. Sen lisäksi, että lehdissä ei oltu tyytyväisiä seksin määrään, niin niissä ei oltu tyytyväisiä myöskään sen laatuun. Esimerkiksi Ilta-Sanomissa kerrotaan elokuvasta näin. Muutaman raipan sipaisun ja kahleiden jälkeen akti muuttuu tavalliseksi jyystämiseksi. Tavallista jyystämistä. Siis toi on kyllä romanttisinta, mitä mä oon vähän aikaan kuullut. Vietettiin ystävänpäivää kynttiläillallisia elokuvan merkeissä ja sen jälkeen oli ihan vaan tavallista jyystämistä. Eli tyypillinen jyystävän päivä. Paljon oli siis puhetta viime viikolla seksistä, piiskoista ja sitomisesta, mutta 3 vuotta sitten, kun tästä kirjasta oli tullut myyntimenestys, eräs brittiläinen asiantuntija nosti esiin pointin, jota kukaan ei tässä leffahässäkässä oikein tullut ajatelleeksi. If this was a 40-year-old, bald, unemployed man who didn't have a helicopter, would he be a romantic hero? Would you be fantasizing about this? Nimenomaan. En haaveilisi. Itse asiassa, jos olisi köyhä kaveri ja sillä olisi varaa viedä sitä naista helikopterilennoille ja Roomaan ja Pariisiin, vaan ne istuisi vaan koko ajan kotona Kouvolassa ja sen lisäksi se mies haluaisi välillä hakata sitä makuuhuoneessa, niin se olisi ihan kauhea elokuva.
Se olisi 50 Shades of Reino. Terveisiä Aku Louhimiehelle, saa käyttää ideaa.